Huomenta vaan kaikki, se olisi sunnuntai. Tänään me ei tehdä yhtään mitään. Me ollaan nyt taas juoksenneltu, niin nyt voisi olla hyvä ottaa sellainen lepipäivä. Tasan viikon päästä olisi tosiaan Suomeen paluu. Ja niin kuin tässä mä oon aina paloittain siitä puhunutkin, niin tuntuu todella kummalliselta, mutta sanotaan, että parempi tilanne kuin mä ikinä olisin voinut ajatella. Koska alun perin mä ajattelin, että mulla alkaa tulemaan valtava kriisi, kun Suomeen paluu lähestyy, koska niin kuin sanottua, mä en ole suunnitellut elämää yhtään siitä eteenpäin. Joten mua stressasi kovasti se, että sitten kun Japani on ohi, niin mitä sitten? Lähteekö mun elämältä täysin jalansia ja mä alan kylpemään sellaisessa kriisissä, että mikä on se seuraava steppi mun elämässä? Tiedätkö, mä oon sellainen ihminen, että mulla pitää aina olla joku tavoite tai joku asia tulevaisuudessa mielessä, mitä kohti mä meen tällä hetkellä. Ja Japanin reissu oli aina sellainen, että okei, no nyt kestät kaiken ja sit parin kuukauden päästä on Japaniin lähtö. Mut nyt kun mä menen Suomeen, mulla ei oo mitään sellaista selkeetä, että mitä seuraavaksi on tulossa. Mut ehkä se, minkä takia nimenomaan mulla on aika helpottunutkin olo, on se, että 2 kuukautta on todella pitkä aika viettää ulkomailla. Ja niin kuin mä tässä on toitottanut, niin kyllä mä kaipaan todella kovasti Suomeen takaisin kaverien ja sukulaisten joukkoon. Japanissa toki on mielettömästi viihdettä. Täällä ei siis koskaan tekeminen lopu. Ja aina kun meet kaupungille, sä löydät jotain uutta ja hienoa. Ja se meininki on vaan tosi kiva täällä, mutta en mä sellaistakaan äärettömästi kuitenkaan jaksa. Mut takaisin tänne on ehdottomasti joskus päästävä, siis tää on niin mieletön paikka. Vaikka just tällä hetkellä mulla ei ole mielessä mitään sellaista suurta, mullistavaa asiaa, mitä mä oottaisin, niin mä oon kuitenkin saanut sellaisia pieniä välietappijuttuja, mitkä mulla nyt on mielessä ensi vuodelle. Ja yksi niistä on ihan vaan mun ensi vuoden videot, koska niin kuin mä oon twiittaillutkin ja puhunut näissä videoissa, niin mä kovasti haluaisin alkaa tekemään freshiä uudenlaista sisältöä nyt, kun täältä Japanista pääsen pois. Jotenkin se vaan tuntuu loogiselta, koska mä heitin kaikki mun edelliset videoarvot ja kaikki viemäri ja oon vaan dumpannut päivittäin täältä Japanista hyvin kevyitä kotivideomaisia tällaisia fiilistelyitä täältä, kun ollaan menty. Se on ollut tosi pressiä ja tavallaan nyt joka tapauksessakin, kun mun videota katsotaan vähemmän ja selkeä sellainen uusi sivu on tullut mun kanavalla, niin tuntuisi tosi luontevalta kääntää toinenkin uusi sivu, eli taas alkaa tekemään jotain hiukan erilaista. Mutta samaan aikaan mä kaipaan takaisin siihen vanhaan tyyliin, plus mä haluaisin sitä jotain pelihaippia, Zone TV-sarjamaisuutta kanssa heittää sinne ja näin. Ja ylipäätään haastaa itseäni lisää videoilla, niin tähän kaikkeen liittyen mulla on teille hyviä uutisia, koska mä alan nyt olemaan aika 99% varma, mitä mä alan tekemään ensi vuonna, ja mä oon oikeastaan tosi innoissaan siitä. Mulla on nyt jo visio päässä siitä, että minkälaista se tulee olemaan se meininki ensi vuonna, mitä upgradeja mä tuun tekemään mun videoihin, minkälaisilla tyylillä mä tuun toteuttamaan ne. Ja mä oon itse alkanut jo kovasti työstämään sitä niin kuin sille ajatuksen tasolla, ja mä oon läppärillä tehnyt hiukan muistiinpanoja ja kaikkia, mitä mä oon työstämään sitten, kun Suomeen pääsen. Ja itse asiassa musta tuntuu, että kun mä tuun täältä Japanista pois, niin mä en välttämättä tänä vuonna tuu enää tekemään ollenkaan videoita. Mä saatan tehdä tyyliin yhden videon vielä Suomesta käsin ja siinä mainihen niinku mitä on tulossa tai ylipäätään vaan kerron tästä päätöksestä, koska kuten sanottua, mä aina joulukuun puolessa välissä on yleensä jäänyt kuukauden mittaiselle lomalle ja niinku videoiden suhteen lomalle ja sitten jatkan tammikuun puolessa välissä freshillä otteella. Niin tavallaan, koska mulla ei ole nyt mielessä yhtään mitä mä alkaisin tekemään kun mä täältä Japanista tuun, niin miksi toisaalta mä alkaisin pakottavankaan mitään? Mulla ei kuitenkaan tulossa nyt mitään videoyhteistöitä, niin niittenkään takia mun ei pidä sellaista säännöllistä tahtia pitää nyt loppuvuodesta. You know, olisi outoa, jos mulla tulisi pelkästään yhteistyövideot, mitkä mä oon sopinut jo joskus kesällä, ja sit niitä täysin mun omista aiheista videoita, niitä ei tuliskaan yhtään. Se näyttäisi vähän shadyltä. Ja vaikka mä en tekiskään enää tämän reissun jälkeen tänä vuonna videoita, mulla on kuitenkin vielä ainakin 3 keikkaa tänä vuonna tulossa, joten ne mä luonnollisesti teen täysin normaalisti, niistä mä infoa varmaan jossain vaiheessa vähän enemmän. Ja samaan aikaan mä en kuitenkaan olisi täysin tekemättä mitään. Luonnollisesti se ensimmäinen viikko, kun me mennään Suomeen, mä haluan ottaa rennosti, haluan catch-upata perheen ja kaveritten ja kaikkien kanssa ja näin poispäin. Mut muuten mä ihan tekisin maanantaista perjantaihin 8-tuntisia päiviä, mut ne
nimenomaan mä keskityn vaan siihen, että mä alan valmiiksi käsikirjoittamaan jo ensi vuoden videoita, mä alan valmiiksi hakemaan kalustoa tai jotain, jos mä mahdollisesti tarvitsen ensi vuotta varten, ja ylipäätään mä alan valmistelemaan kovemmin kuin koskaan ennen tulevaa alkuvuoden sitä videoiden tekemistä, you know. Koska yleensä mä oon aloittanut ensi vuoden videoiden suunnittelu tammikuussa, eli joululomien jälkeen, mutta nyt mä pääsisin aloittamaan jo marraskuussa ja myös joulukuun puoleen välin työstää niitä niin täysillä kuin ehin. Ja sitten jatkaa tammikuussa. Ehkä jopa kuvaisin jo muutaman videon joulukuussa tai jotain, en vielä yhtään tiedä, mutta mä oon todella innossaan siitä, mitä on tulossa. Mä en halua kertoa teille mistään tarkkaan, koska niin, no, se ei tule olemaan mitään supermullistavaa, mutta kuitenkin sellaista, joka on mulle tosi fressiä ja sellaista. Ja selkeästi tekin tunnistatte, että se on ihan erilaista tyyliä, mitä mä oon ennemmin tehnyt YouTubessa. Samalla pysyen sellaisena niin kuin vapaana, mutta samaan aikaan se on ehkä jotain videosarjamaista. Mulla on vaan niin päässä visio, että miten se kaikki tulisi toteuttamaan. Mun pitää löytää siihen jotain hyvää taustamusiikkia. Mä aion jotain uutta grafiikkaa siihen hommata. Mun channel artit ja avatarit mä todennäköisesti tuun myös täysin uusimaan. Mä haluan kaikkea uudistaa. Mä haluan uudistaa sen kokonaisuudessaan Johnny VD:n ilmeen YouTubessa ja alkaa tekemään täysin freshillä juttuja. Ah, siitä tulee hyvää. Tai voihan se myös mennä niin, että te näettekin, että tää on täyttä roskaa, mitä mä nyt teen, mutta mä oon innossa siitä. Mä haluan toteuttaa sen just sillä lailla, niin kuin tällä hetkellä mä visioin, joten siitä tulee nice. Vielä palatakseni tähän Japanin hommaan. Mä muistan, ennen kuin me tultiin tänne Japaniin, mä katsoin Sillikseltä, jos tiedätte Silliksen YouTubesta, niin hyvä juttu. Muistan, kun Sillistäkin se video, missä se puhuu siitä, että se kokee, että se on veistanut paljon aikaa siihen, että se on tehnyt animaatioita ja ollut paljon neljä seinää sisällä ja se on unohtanut vähän niin kuin elää siinä samalla, eli kokea asioita, nähdä sen kavereita useammin ja mennä paikkoihin ja näin, niin mä pidin kovasti sen kanssa mielessä, koska välillä mä oon täysin samojen asioiden kanssa painunut. Ja nyt tavallaan, kun mä oon saanut pelkästään elää täällä Japanissa, toki mä oon tehnyt täältä myös älyttömän paljon videoita, mutta se ei ole tuntunut itteni työläältä, koska mä oon niin paljon antanut löystää niiden kanssa, kun mä oon editoinut ne kasaan. Niin kuitenkin, nyt kun mä oon saanut elää 2 kuukautta täysillä Japanissa, niin mulla on tullut ihan hirveä hinku nimenomaan hypätä täysillä siihen, että tekee taas videoita niin kuin silleen pää täysin turpeessa. Toki mä tiedän sen, että tällä hetkellä mun motivaatio on huipussaan ja se saattaa pelkästään joululoman aikana jo puveta, mutta mä koitan löytää mahdollisimman paljon niitä keinoja, että mä pystyisin elää enemmän Suomessakin, kokea asioita niin kuin videoiden ulkopuolellakin, mutta samaan aikaan pitää täysin kiinni mun aikataulustani myös videoiden suhteen ja tehdä sitä niin kuin silleen normaalina työnä, eli viikoittain 40 tuntia YouTube-videoihin. Se on aina ollut se mun tavoite. Mä koen sen vaan reiluna, koska mä saan tehdä kotoa käsin töitä, että mä myös näen sitten suurin piirtein sen verran tunteja, mitä mä teen, kuin mitä normaalit ihmiset tekis normaaleissa 8-4 töissä. Koska jos mä en tekis sillä lailla, niin mulle tulee tosi herkästi sellainen huono omatunto siitä, että täällä mä nyt vaan loisin kotona ja en saanut mitään aikaan. Toki niitäkin päivää välillä tulee ja onneksi mä oon sellaisessa työssä, että mä pystyn silloin antaa itselleni hiukan vapaata ja olla tekemättä vaikka yhden arkipäivän mitään. Sehän tässä on kaikista parasta. Mä voisin olla tekemättä vaikka koko viikon ajan mitään. Toki jos mulla on yhteistyötä, niin nehän on pakko tehdä. Mutta jos niitä ei oo, niin mä voin täysin aina jättää tekemättä omat videoni. Ja ehkä se on myös se syy, minkä takia mä haluan nimenomaan tehdä ensi vuoden videoita jo marraskuussa ja joulukuussa. Sen takia, että sit mä oon aina vähän niinku askeleen eellä. Jos mä pidän vapaa viikon, niin kukaan ei näe täällä YouTubessa sitä, koska mulla on videota valmiina julkaistavaksi. Julkaistavaksi. Vähän niinku silloin, kun mä tein Zone TV:tä ja pelihaippia. Mä olin tehnyt monta jaksoa etukäteen valmiiksi ja se oli tosi kiva, kun niitä pystyi vaan sitten dumpata YouTubeen sille yksitellen viikon aikana 2 videota ja näin. Niin se oli kiva systeemi. Mä haluan vähän niinku palata sinne suuntaan, koska se helpotti paljon asioita. Kun sit miten tänä vuonna mä oon normaalisti tehnyt on se, että kun mä oon saanut jonkun kattavan tietovideon vaikka tehtyä, niin mä uploadaan ja julkaisen sen lähes samana päivänä, kun mä tein sen. Se on tavallaan se tietty excitement siitä videosta. Mä en malta olla heti julkaisematta sitä. Mä haluan heti nähdä, että mitä ihmiset on mieltä siitä ja ylipäätään nähdä sitä pöhinää.
se on aina kiva se pöhinä, kun julkaisee video. Mutta joo, tässä videossa ei jälleen ollut mitään pointtia. Halusin vaan sanoa, että me ei tehdä tänään yhtään mitään. Ja halusin myös sen sanoa, että mulla on nyt oikeasti yllättävän tarkat suunnitelmat ensi vuoteen. En malta odottaa, että pääsen täysillä työstämään sitä. Ja todennäköisesti tosiaan Suomesta käsin tänä vuonna mä en enää tule tekemään yhtään videota, tai sitten pelkästään yhden. Todennäköisesti mä teen sen yhden, koska tuntuu reilulta, että mä teen Suomesta sellaisen yhden isomman videon, missä mä tavallaan catch-uppaan sellaisen yleisön kanssa, joka ei ole katsonut näitä Japanin videoita, että hekin tietää, mitä on niin kuin mun tulevaisuudessa luvassa. Koska tää video jää varmasti useilta silmiltä huomaamatta, joten se tuntuu fiksulta. Mut joo, eipä mitään. Vielä viikko jäljellä, tullaan todellakin nauttimaan siitä vielä täysillä. Nähdään. Moi moi!